Arviointiklubin viimeisiä webinaareja viedään. Ja me ollaan tänään Even kanssa itse asiassa äänessä. Tosi kiva, että teitä on useampi päässyt paikalle. Mirka tuli myös linjoille. Tervehdys ja tervetuloa. Tänään meillä on aiheena kohtaaminen, vuorovaikutus ja arviointikeskustelut, eli keskitytään siihen vuorovaikutteiseen arviointiin, vuorovaikutuksen tapaan, arviointikeskusteluista puhutaan vähän niiden roolituksista ja järjestämisestä. Ja alkuperäisen ohjelman mukaan Ida-Maria Peltomaan piti kanssa olla tässä mukana, mutta Ida ei nyt päässyt, niin vedetään sitten Even kanssa kahdelleen tämän iltapäivän webinaari. Ja mä tuossa äsken huomasin, että mulla välillä käy noi yhteyspalkit aaseissa oranssin tai punaisen puolella, niin jos alkaa pätkimään, niin huipatkaa sitten tuohon chattiin, tai jos huomaatte jossain vaiheessa, että vaikka puhutaan Even kanssa paljon päällekkäin, niin huipatkaa sitten myös. Mä palaitan multa kameran pois päältä, niin jos se auttaisi tähän mun yhteyden pätkimiseen. Joo, mietinkin just, että pitää laittaa ehkä kamerat pois päältä, niin auttaisiko se? Toivottavasti muille ei pätki, tai enää ei skaterillekaan pätki, mulle kuuluu Aki kyllä ihan hyvin. Mutta kun se voi vähän vaihdella monestakin syystä jo. Joo, se vaihtelee tosi paljon, niin pidetään varuilta Even kanssa kamerat pausella, niin se ei ainakaan syö sieltä sitä kaistaa. Hyvä. Mutta tänään tosiaan teemana puhutaan vähän arviointikulttuurista ja kohtaamisesta. Käydään läpi sellainen pedagogisen kuuntelun viitekehys siihen formatiivisen arvioinnin tueksi ja työskentelyn ohjaamisen ja oppilaiden kohtaamisen tueksi. Puhutaan vähän mindseteistä, mielenmalleista ja sitten loppuun tosiaan noita arviointikeskusteluun liittyviä näkökulmia. Ja tuossa on lyhyt linkki näihin dioihin, mutta vie nämä diat myös sitten sinne Classroomiin. Ja ne tulee tietysti myös tallenteelle sitten mukaan niin kuin aikaisemminkin ja pyritään, että se tallenne olisi. Kokeillaan, jos se olisi tämän viikon aikana sitten. Teille jo nähtävissä niille, jotka sitten tallenteelta tätä seuraa. Tai jos joku haluaa palata joihinkin tiettyihin teemoihin, mitä tänään käsitellään. Mutta se, miksi erillinen webinaari vuorovaikutuksesta ja kohtaamista, niin ehkä syynä se, että usein kun mietitään sitä, mikä oppilaalle on merkityksellistä ja tärkeää, ja usein kun ihmiset muistelee omia arviointikokemuksia, niin usein niihin, jotka erityisesti jää mieleen, niin liittyy jollain tavalla vuorovaikutteisuutta. Että ne ei ole, joskus on yksittäiset arvosanat, jotka on jäänyt syystä tai toista mieleen, mutta usein ne eniten mieleenpainuneet asiat sieltä ehkä sieltä omasta opiskeluhistoriasta on se, missä on ollut jollain tavalla vuorovaikutuksessa joko kirjallisesti palautteen kautta tai sitten suullisesti sen ohjaajan kanssa. Ja siinä on tapahtunut jotain joko positiivista tai negatiivista, niin usein sellaiset tilanteet jää vahvasti mieleen ja ne saattaa vaikuttaa vahvasti siihen, että millä tavalla opiskelija tai oppilas ottaa sit vastaan se saamansa arvioinnin, miten tulkitsee sitä arviointipalautetta, millainen sitä tilanteesta muodostuu ja pystyykö luomaan sellaista turvallista arviointi- ja oppimisilmapiiriä, niin siitä syystä tarkastellaan vähän eri näkökulmista nyt tässä Even kanssa sitä arviointivuorovaikutusta. Ja jonkin verran ei hirveän paljon käydä läpi varsinaisesti OPSiin liittyviä juttuja, mutta kaikki on rakentunut tavallaan OPSin linjausten pohjalle ja sitten Eve tuo varsinkin myös sit sitä kohtaamiseen liittyviä näkökulmia ja sieltä niin kuin ohjausvuorovaikutuksesta nousevia tärkeitä elementtejä, mitä voi hyvin hyödyntää myös opettaja-oppilas välisessä vuorovaikutuksessa, niin sen tyyppisiä teemoja tänään sitten. Mutta ensimmäisenä tosiaan toi arviointikulttuuri ja kohtaaminen, ja poimittiin tänne. Nämä on nyt niitä OPS-asioita, jotka tavallaan ohjaa sitä meidän arviointivuorovaikutusta siellä koululla ja sitä arviointikulttuuria, mitä me halutaan rakentaa. Ja sanotaan, että kouluissa kehitetään arviointikulttuuria, jonka keskeisiä piirteitä on rohkaiseva ja yrittämään kannustava ilmapiiri, mikä rakentuu paljon sieltä formatiivisen arvioinnin kautta siitä, mitä tapahtuu siellä prosessien aikana, mutta toki myös summatiivisessa arvioinnissa.
edistetään oppilaan osallisuutta, keskustelevuutta ja vuorovaikutteista toimintatapaa. Eli se vuorovaikutus korostuu siellä arviointikulttuurin kuvauksessa. Ja tuetaan sitä oppilasta sen oman oppimisprosessin ymmärtämisessä. Ja yritetään tehdä näkyväksi sitä edistymistä. Toi edistymisen näkyväksi tekeminen on yksi semmoinen keskeinen kysymys, kun puhutaan myöhemmin niistä mielenmalleista, eli siitä lukkiutuneesta ja avoimesta mindsetistä, mistä on ollut aikaisemminkin puhetta, niin se kytkeytyy erityisesti siihen mielenmallin rakentamiseen, että miten hyvin me pystytään sille oppilaalle sanottamaan ja tekemään näkyväksi sitä edistymistä ja sitä, että se meidän antama palaute ja arviointi kytkeytyy nimenomaan siihen oppilaan ponnisteluihin ja oppilaan edistymiseen, eikä johonkin tällaiseen mystiseen synnynnäiseen ominaisuuteen, joka jollain tavalla voisi niin kuin määritellä sitä oppimista ja siinä edistymistä. Ja sitten toi arvioinnin oikeudenmukaisuus ja eettisyys, ne on sellaisia kysymyksiä, joita varmaan paljonkin joutuu niin kuin pyörittelemään ja pohtimaan. Sekä silloin, kun puhutaan formatiivisesta arvioinnista, mutta erityisesti varmasti summatiivisen arvioinnin kohdalla, varsinkin kun aletaan tehdä asteikollista arviointia, jolloin se oppilaat pääsee helpommin esimerkiksi vertailemaan omia saamia arvosanoja, oli ne sitten sanallisia tai numeerisia, niin jotenkin se, että meillä olisi sellainen olo, että me tehdään arviointia oikeudenmukaisesti ja eettisesti ja tasapuolisesti niin, että me pystytään palvelemaan kaikkia meidän oppilaita. Arvioinnin monipuolisuus, siitä on Neset puhunut paljon. Me puhuttiin ensimmäisellä kerralla, eli se, että meillä on riittävän monipuoliset tavat oppilaille osoittaa sitä omaa osaamistaan. Ja sitten tietysti se, että me pystyttäisiin hyödyntämään myös arvioinnista saatua tietoa siinä meidän oman työsuunnittelussa, eli meidän oma opetuksen arvioinnissa ja suunnittelussa ja koko koulutyö arvioinnissa ja suunnittelussa, että työtä niissä prosesseissa. Ja toki myös summatiivinen arviointi, että jos summatiivinen arviointi yllättää myös opettajan, niin silloin on varmasti syytä pysähtyä miettimään, että tekeekö seuraavalla kerralla korjausliikkeitä niiden omien arviointitekojen suhteen. Mutta tämän tyyppistä arviointikulttuuria OPS kannustaa rakentamaan. Onko tämä sellainen asia, mitä te olette käsitellyt teidän kouluissa tähän saakka, miten paljon sitä niin kuin yleistä arviointikulttuuria, jos miettii vaikka näitä kuutta kohtaa, mitkä tähän on nostettu, niin oletteko te käynyt paljon keskustelua siitä, että minkä tyyppinen arviointikulttuuri teidän koululla on? Onko teillä yhtenäinen arviointikulttuuri? Onko teillä selkeät yhteiset linjaukset? Tästä taitettiin välitapaamissakin jo jonkun verran puhua, mutta jos te katsotte näitä kohtia, niin onko teillä sellainen olo, että voi olla hyvillä mielin, että ainakin niin kuin suuntaa oikein ja tehdä oikeanlaisia tekoja omalla koululla? Mari laittoi, että paljon aihetta käsitelty, se on hyvä. Kulttuuriset kysymykset usein onkin sellaisia, että ne ei tavallaan tule missään vaiheessa valmiiksi. Ja sitten voi joskus tulla sellainen olo, että niinku turhautumiseen asti palataan niihin samoihin kysymyksiin. Se on vähän sama kuin koko koulun toimintakulttuuri, jonka yksi osa arviointikulttuuri sit on. Et se on sellaista työtä, että se kulttuuri muuttuu ja kehittyy koko ajan ja siihen liittyviin keskusteluihin pitää palata riittävän usein, että mentäisiin samaan suuntaan. Melko ohuesti pitäisi ottaa selkeästi esille. Joo, se voisi olla yksi sellainen niin kuin esimerkiksi just sen oikeudenmukaisuuden ja eettisyyden näkökulmasta siitä näkökulmasta, että oppilas pääsee samankaltaisen arviointikulttuurin piiriin riippumatta siitä, kenelle opettajista hän sattuu päätymään. Vaikkapa alakoulussa tai yläkoulussa, että voisi luottaa siihen, että kaikilla opettajilla olisi suht selkeät. Ehkä enemmän päättöarvioinnin osalta ollut keskustelua. Se on kyllä sellainen, että se vaatiikin sitä, koska päättöarviointi taas sit vaikuttaa oppilaan tuleviin jatko-opintoihin sijoittumisiin ja tämän tyyppisiin asioihin, niin hyvä, että käydäänkin sitä päättöarviointikeskustelua. Melko vähän yhdessä voisi puhua enemmänkin, laittu Minna myös. Mutta joo, kannustetaan kyllä siihen. Ja sitten sen, kun puhutaan ylätasolla arviointikulttuurista, niin sen yhteydessä voidaan puhua myös menetelmällisistä asioista ja sitä konkretiasta ja konkreettisista teoista, koska niissähän se arviointikulttuuri tulee todeksi sille oppilaalle ja niille opettajille siinä, mitä arjessa tapahtuu. Niin silloin se ei jää myöskään liian ylätasoiseksi, kun samaan aikaan päästään keskustelemaan siitä, että millaisia vaikkapa yhteisiä käytäntöjä on olemassa ja
miten toteutetaan arvioinnin monipuolisuutta, millaisia kaikkia menetelmiä eri opettajat käyttävät tämän tyyppistä, niin siinä rinnalla voi kuljettaa myös sitä niin sanotusti ylätasoista arviointikulttuurikeskustelua. Niin löytyy se tasapaino sen konkretia ja sitten sen ylätason välillä, ettei se myöskään jää liian sellaiseksi. Joskus kulttuuriset keskustelut saattaa turhauttaa senkin takia, että ne jää liian ylätasoisiksi, että niitä ei osata ainakin sitoa siihen arkeen, niin sen tasapainon löytyminen, niin hyvä, jos sitä keskustelua tulee käytyä. Anu laittokin, että pienemmässä työyhteisössä keskustelua on ehkä helpompi käydä, koska keskusteleva porukka on pienempi, niin sitten se, että jos mietitään tämmöistä yhtenäistä arviointikulttuuria, niin se voi olla tosiaan joskus haastava isoissa yksiköissä, joissa keskustelut pitää kuitenkin käydä pienemmissä ryhmissä, niin se, että miten sitten vielä koko sen ison työyhteisön yhteiset linjaukset löydetään, niin vaatii. Pialla on käynnissä myös Erasmus Plus-hanke, jonka aihe sivuaa arviointikulttuuria. Joo, tosi kiva. Ja nyt on itse asiassa, nyt kun tuli mainittua tuo Erasmus Plus, niin vinkkinä ei liity tähän arvioinnin vuorovaikutteisuuteen, mutta voi liittyä. Nord Plus-haku on auki, eli jos pohjoismaisessa yhteistyössä haluaisi lähteä tekemään jotain kehittämistyötä, että on vaikka jotain kumppanikouluja pohjoismaissa, niin Nord Plus on avannut haettavaksi. Siellä pystyy tekemään tällaisia kehittämishankkeita, että lähtee vaikka jonkun toisen pohjoismaisen toimijan kanssa kehittää jotain arviointikäytänteitä tai muita. Ne voi olla verkostoitumishankkeita, ne voi olla täydennyskoulutuksellisia hankkeita. Ja Nord Plus-hankkeet on hallinnollisesti aika kevyitä. Voidaan kaivaa linkit tuohon vielä teille chattiin sitten myöhemmin. Ja sitten myös OPH avaston uuden Erasmus Plus-haun, eli sitten jos haluaisi lähteä vaikka tämmöistä liikkuvuushanketta hakemaan, jossa opettajat pääsee tutustumaan eri Erasmus-maihin ja niiden koulukäytänteisiin. Mä olin esimerkiksi Iida-Maria Peltoman kanssa, oltiin Kroatiassa tutustumaan heidän OPS-prosessiin kesäkuussa tuollaisella Erasmus Plus-rahalla. Ja tuolta Porvoon Sannaisten alakoulu, niin heidän opettajat kävi Espanjassa tutustumassa siellä niin kuin opetuskäytänteisiin ja hakemassa inspiraatioa sen ainerajat ylittävään oppimiseen ja tämän tyyppisiin teemoihin. Linkataan ne teille tuohon chattiin, vaikka jos haluaisittekin lähteä kouluna tai laajemmin vaikka oman kunnan sisällä hakee jompaa kumpaa rahoitusta. Se aina avaa silmiä, kun pääsee suomalaisesta kontekstista ulos ja vaihtaa ajatuksia ja keskusteluja, koska siinä joutuu sanottaa sitä omaa tekemistä eri tavalla ja sitten saa uusia ideoita ja vinkkejä. Minna laittokin, että haku on menossa Nord Plus Junior-hankkeeseen. Jes, kuulostaa tosi hyvältä. Kannustan ja kannustan muitakin hakemaan, jos ette ole aikaisemmin hakenut, että sieltä saa sitten tosiaan vaikka tuommoiseen liikkuvuuteen opettajan vaihtomatkoihin niin rahoitusta. Tässä tulee ehkä se tällä dialla se tämän webinaarin ydin, että se opettajan vuorovaikutustaidot on, no tässä en tiedä onko väitöskirjatutkijan suoraan sanomaa vai toimittajan tulkitsemaa tuossa otsikossa, että vuorovaikutustaito on jopa asiatietoa tärkeämpää. Johanna Mäki-Havulinna työskentelee siis tuolla Tampereella Juhannuskylän yhtenäiskoulussa keskustassa ja oli itse asiassa meidän arviointiklubissa mukana viime keväänä. Ja hän on tehnyt siis väitöskirjan, on tarkastellut sitä luokkahuoneen vuorovaikutusta ja sen vuorovaikutuksen laadun vaikutusta oppimistuloksiin. Johannalla oli tosi pieni aineisto, eli se niin kuin aineiston pohjalta se nyt ei sinällään ole yleistettävissä koko Suomeen, mutta aika olennaisia ja tärkeitä havaintoja kuitenkin siitä, että millä tavalla eri opettajien tapa olla vuorovaikutuksessa omien oppilaiden kanssa, niin vaikutti sitten sen luokan oppimistuloksiin. Ja toki tässäkin pitää muistaa se, että jos löytyy tällaisia yhteyksiä, niin toki oppimistuloksiin vaikuttaa tosi monet tekijät, mutta tässä havaittiin, että se opettajan vuorovaikutustaito on yksi niistä keskeisimmistä. Että pystyy luomaan sellaisen tietyllä tavalla turvallisen oppimisilmapiirin, mikä nousi yhtä lailla. Googlen taannoin tekemässä tämmöisessä niin kuin isossa, he lähti tarkastelemaan omaa organisaatiota ja miettimään, että millä he saa tehostettua
Googlen sisäisten tiimien toimintaa ja mitkä on niitä avaintekijöitä, mitkä selittää sitä, että tietyt tiimit toimii hyvin ja tietyt tiimit ei toimi hyvin. Ja tämä nyt liittyy tietysti sitten oppilaiden väliseen vuorovaikutukseen, mutta siitä näkökulmasta, että opettajalla on keskeinen rooli myös siinä, että miten opettaja voi vaikuttaa siihen, että millainen oppimisilmapiiri luokassa on ja miten oppilaat kokee voimansa työskennellä yhdessä. Niin onko jollekulle tullut vastaan tämä Googlen tutkimus? Minusta tähän on viitattu aika monessakin paikkaa, mutta voi olla, että on osalle tuttu ja osalle ei. Mutta siellä haluttiin eritellä esimerkiksi niitä tekijöitä, että no onko se ryhmän heterogeenisyys, mikä nyt määrittelee sen, että menestyykö se ryhmä vai ei, että siellä on mahdollisimman eritasoisia oppijoita, vai onko se ryhmäläisten kokema turvallisuuden tunne, vai onko se ryhmäläisten osaaminen, että mitä parempia osaajia ryhmässä on, niin sitä paremmin se tiimi toimii. Niin itse asiassa Googlen tulos oli se, että nimenomaan se oppilaiden, ei oppilaiden, Googlen tapauksessa työntekijöiden, eli se ryhmän jäsenten kokema psyykkinen turvallisuus siinä ryhmätilanteessa selitti kaikista vahvimmin sen tiimin tuloksia. Eli sillä ei ollut oikeastaan merkitystä, että miten heterogeeninen se ryhmä on tai ei ole, vaan nimenomaan se, että jos ne tiimiläiset koki itsensä turvalliseksi siinä ryhmässä, niin he pääsivät silloin kaikista parhaaseen tulokseen, koska silloin se johtaa myös tilanteeseen, jossa ei tule niin suurta epävarmuutta vaikkapa epäonnistumisten äärellä tai sen äärellä, että ei tiedä vaikka, että jotain asiaa, jota tiimin pitäisi edistää, niin uskaltaa kysyä myös niin sanottuja tyhmiä kysymyksiä, uskaltaa esittää paljon ideoita ja niin poispäin. Eli siitä ryhmän turvallisuudesta huolehtiminen on aika keskeistä, ja siinä opettajan vuorovaikutustaidolla taas on keskeinen rooli, että miten opettaja sitten pystyy omalla olemisellaan ja omalla tuellaan edistämään sitä ryhmän kokemaa turvallisuuden tunnetta. Ja tämä on tietysti haastava. Alakoulussa voi olla ehkä helpompi. Opettaja tuntee omat oppilaat. Opettaja, tai kun oppii tuntemaan, tietysti ei silloin, kun saa uuden ryhmän, niin ei tunne omia oppilaitaan vielä, mutta alakoulussa se sama luokka seuraa niin kuin enemmän toisiaan. Et yläkoulussa haasteeksi voi tulla sit se, että jos oppilaalla vaikka vaihtuu ryhmät enemmän, alakoulua enemmän, ja sitten opettajat tapaa niitä yksittäisiä oppilaita huomattavasti vähemmän, mitä luokanopettaja tapaa, niin siellä voi joutua tekemään enemmänkin töitä sen eteen, että sitten kun lähdetään tekemään vaikka ryhmätöitä tai jotain muuta semmoisia, niin kiinnitettäisiin aidosti myös huomiota siihen ryhmädynamiikkaan ja siihen ryhmän keskiin. Oliko sulla joku ajatus mielessä, saat sano ihmeessä loppuun, jos tuli joku? Okei, ja sitten siellä ne kunnollisemmat. No tuossa on sitten vaan tuosta uudesta arviointiluvun luonnoksesta lainaus. Samoja asioitahan sielläkin käsitellään tämän niin kuin arviointikulttuurin osalta, mitä tässä aikaisemminkin tuli, mutta edellyttää niin kuin suora lainausta. Arviointi edellyttää avoimuutta, yhteistyötä ja osallisuutta. Arvioinnin tehtävänä auttaa oppilaita hahmottamaan opintojensa eteenpäin, mikä edellyttää vuorovaikutusta opettaja-oppilaan välillä sekä palautteen antamista tavoitteiden saavuttaminen sen edistämiseksi. Ja arvioinnin toteuttamiseen liittyy oppilaiden osallisuuden mahdollistaminen, vahvuuksien tunnistaminen ja rohkaiseminen. Ja näihin nyt pureudutaan seuraavaksi vähän tarkemmin nimenomaan tuon vuorovaikutuksen näkökulmasta. Ja ennen kuin hypätään sen tarkemmin sinne, niin ihan tämmöinen yleinen ajatus siitä, että koskaan ei ole niin kiire, että on syytä olla epäkohtelias toiselle, että tämmöiseen ihan yleiseen kohtaamiseen ja toisen kohtaamiseen liittyvä asia. Ja näähän voi olla hyvinkin pieniäkin tekoja, ja täytyy tässä kohtaa kyllä kehua tätä omien lasten pientä alakoulua tai pienehköä alakoulua, että siellä se kohteliaisuus voi olla se, että vanhempia tervehditään, että oma lapsi 4 vuotta sitten meni eskariin, ja silloin piti tietysti saatella aina tämä lapsi sinne eskarin puolelle koululle, niin kyllä siellä tuli aina niin turvallinen ja kotoisa ilmapiiri jo siitä, ja oli semmoinen luottavainen mieli sitten, kun lapsi hyppäsi ekaluokalle silloin. Et ne voi olla hyvin pieniä tekoja, mutta suuri merkitys sitten kaikille ja varmasti sen ihan yhteisen yleisen luottamuksen ja ilmapiirin luomisen.